meillä olisi tämmöinen aihe, että voiko poliitikkoja päästää tekemään kauppaa kansallisomaisuudella. He ovat nimittäin myyneet pilkkahintaa ja jopa lahjoittaneet omaisuuttamme kansainvälisille sijoitusrahastoille sekä erilaisille yrityksille. He ovat tehneet tämän kaiken ilman mitään vastuuta tai minkäänlaisia seuraamuksia. Esimerkiksi Suomen valtion omistama Sonera osti 2000-luvun alussa matkapuhelinverkkolupia Saksan ja Italian järjestämässä huutokaupassa 4,3 miljardilla. No, myynnissä oli pelkkää ilmaa, joten tuo raha meni lahjoituksena Saksan valtiolle. Tästä kaupasta syntyneiden miljardivelkojen vuoksi Suomen valtio joutuikin myymään Soneran Ruotsiin. Nykyisin tuon ruotsalaisen Telia-Soneran liikevaihto on 1,5 miljardia vuodessa ja tuotot omistajille satoja miljoonia vuodessa. Eli jos Suomen valtio olisi pitänyt Soneran itsellään, kaikki nuo miljoonat olisivat vuosittain kertyneet Suomen valtiokassaan. No, entäpä Yle sitten, tuo yleisöään yleenkatsova valtion yhtiö. Sen jakelutekniikka eli verkot, mastot ja lähetysasemat yhtiöitettiin vuonna 1999 Digita Oy:ksi. Ylen hallintoneuvosto eli poliitikot möivät sitten Digitan heti vuonna 2000 ja valtio sai tuosta kaupasta 260 miljoonaa euroa. Nyt Yle maksaa verkkojen käytöstä vuokraa 50 miljoonaa euroa vuodessa Digitan omistajalle, australialaiselle First State Investments infrastruktuurin rahastolle. No, nopeasti laskettuna tuo rahasto tienaa kauppaan sijoittamansa 260 miljoonaa takaisin 5 vuodessa, jonka jälkeen se saa joka vuosi puhdasta tuottoa 50 miljoonaa Yleltä. Tämmöistä. Tämä nyt nostaa tietenkin jokaisen suomalaisen Yle-veroa, jota me maksamme kaksinkertaisesti ruotsalaisiin verrattuna. Vuonna 2007 Suomen valtio myi Kemira Growhown eli Soklin fosfaattimalmion norjalaiselle Yaralle 207 miljoonalla eurolla, mikä oli todella siis emämunaus. Ajatelkaa nyt. Näin Yara sai monopoliaseman Pohjoismaiden ainoana lannoitevalmistajana, jonka seurauksena se nosti lannoitteiden hintoja heti 28%. Ja hinnat ovat jatkaneet nousua jatkuvasti, mikä tuntuu kipeästi suomalaisten maanviljelijöiden kukkarossa. Kaupan jälkeen Suomen hallitus tuki vielä norjalaisen omistaman kaivoshankkeen logistiikkaa 140 miljoonalla eurolla. Eli nämä hölmöläiskauppiaat palauttivat vielä 68% kauppahinnasta ostajalle. Näin, nerokasta. Tuo kaivos oli yksi kruununjalokivemme, sillä sen arvo on laskettu olevan yli 20 miljardia euroa. Siksi eri tahoilla kauppaa onkin pidetty suoranaisena lahjoituksena ja paljon on esitetty muuten korruptioepäilyjä, sillä eivät poliitikot voi näin yksinkertaisia olla. No, tulevaisuudessa sellaista fosfaatista, jossa ei ole haitallista kadmiumia, tulee olemaan huutava pula. Ja juuri sellaista maaperälle haitatonta on soklifosfaatti. Että tämmöistä. No, Suomen maaperässä on valtavasti mineraaleja, mutta kaivostoimintamme on pääsääntöisesti ulkomaisten yhtiöiden hallussa. Maamme onkin tullut tunnetuksi löytäjä saa pitää lainsäädännöstään. No, jopa kehitysmaissa kaivosyhtiöt joutuvat luovuttamaan voitoistaan enemmän kyseiselle valtiolle kuin Suomessa. Noita kaivosoikeuksiahan jaetaan ulkomaille siinä toivossa, että ne työllistävät muutaman suomalaisen ja heidän palkoistaan saadaan sitten verotuloja. No, nuo verotulot ovat lähes ainoa hyöty valtiolle, sillä kaivosyhtiöt käyttävät hyödykseen mahdollisuuden siirtää voittonsa emoyhtiöilleen ulkomaille, eivätkä näin ollen maksa edes yhteisöveroakaan Suomeen. Meillä jopa yksi ainoa kaivos, kanadalaisen yhtiön omistama Kittilän kultakaivos, tuottaa vuodessa 6000 kiloa kultaa, ja tämä esiintymä riittää ainakin 80 vuodeksi. Eikä tämä ole ainoa tuottava kaivos Suomessa. Nyt on nimittäin löydetty valtavat esiintymät litiumia, joka on ainakin yhtä arvokasta kuin kulta
Eli saapas nähdä, kuinka näiden esiintymien omistusten käy. Ja kaikesta huolimatta kaivostoiminnan osuus bruttokansantuotteestamme on vain 0,1%. Miksiköhän? No, koska me lahjoitamme kaikki arvokkaat mineraalimme ulkomaille. Eikä tässä vielä kaikki, sillä valtio tukee näitä ulkomaisia kaivosyhtiöitä miljoonilla. Esimerkiksi 2011 tuet olivat 12,4 miljoonaa euroa, nyt jopa enemmän. Eli se mikä sieltä tulee, palautetaan tukina moninkertaisesti. Sitten päästäänkin Fortumiin. Muutama vuosi sitten Suomen valtion energiayhtiö Fortum myi sähkönsiirtoverkkonsa Carunan, joka oli 20% osuudellaan markkinoiden kattavin, 2,55 miljardilla kansainvälisille sijoitusyhtiöille. No, verosuunnittelun vuoksi Caruna, jonka pääomistajana toimivat nyt siis First State Investments sekä Borealis Infrastructure, maksaa verosuunnittelun vuoksi Suomeen vain niukasti yhteisöveroa, eli vuonna 2014 liikevoitosta vain tuon 1,6%. Siinä kaikki. Verkkomyynnin seurauksena esimerkiksi suomalaisen omakotitalon sähkönsiirron maksu vuodessa kasvoi lähes 1 000 eurolla aikaisempaan verrattuna. Energiayhtiö Fortumin silloinen toimitusjohtaja tienasi itse kaupasta miljoonien optiot ja jäi tämän jälkeen työkyvyttömyyseläkkeelle. Silloinen pääministeri Katainen puolestaan vakuutteli joulukuussa 2013, ettei Fortumin siirtoverkon myynti nosta sähkönsiirron hintaa asiakkaalle, koska sähkönsiirron hinnoittelua säädellään tarkasti. No, mitenkä kävi? No, kaiken tämän ryöstelyn kruunaa kyllä Metsähallitus, joka on vastikään yhtiöitetty. Näin on nyt sitten saatettu metsämme ja järvemme sekä pohjavetemme myyntikuntoon. Poliitikkojen tiedetään valmistelevan myyntiin suuria vesialueita. Metsähallitus onkin parhaillaan myymässä 2 miljoonaa hehtaaria vesialueitamme ja kansainväliset suuryhtiöt ovat jo pohjattomilla vesimarkkinoillamme. Maassamme on myös vedenostamoita, joissa on osakkaina muun muassa Coca-Cola, Unilever, Danone ja Nestle. Koska maapallon pinta-alasta ainoastaan 2,5% on makeaa vettä, makea vesi tulee olemaan paljon kalliimpaa ja halutumpaa kuin öljy. Yhdysvalloissa on muun muassa osavaltioita, joissa sadeveden kerääminen omalta tontilta on kriminalisoitu. No, Suomessa on vettä kyllä riittämiin, mutta olemmeko valmiit siihen, että valtio myy vetemme ulkomaisille yhtiöille? Miksi emme tekisi itse kauppaa vedellä? Niin, siis tämä on se oleellinen kysymys. Että miksi me ei tehdä itse kauppaa tällä kullanperoisella vedellä? Eli eipä tässä voi paljon muuta sanoa kuin, että suomalaiset poliitikot ovat vuosi vuoden jälkeen osoittaneet aivan järkyttävää huonoa liikemiesälyä. Eli voidaanko me antaa heidän jatkaa maamme lahjoittamista pala palalta ulkomaisille yhtiöille? Suomi olisi valtavan rikas maa, jos meidän poliitikkomme eivät tuhoaisi sitä vimmalla. Olemmeko me valmiit siihen, että he tuhoavat koko tämän maan ja myyvät tai lahjoittavat vielä loputkin rikkautemme? Joku viisas on joskus sanonut, uusliberaali kapitalismi on rikos ihmiskuntaa ja luontoa vastaan. Se on sairaus ja syöpä, joka tuottaa kymmeniä muita sairauksia. No, nyt kun katsoo maailmaa sellaisena kuin se tänä päivänä on, niin tuohon lausahdukseen voi kyllä hyvin yhtyä. Joo, ei mulla muuta tällä kertaa. Palataan taas asiaan. Katsotaan, mitä maailmalla tapahtuu. Terve!